Täällä ainakin lössi. Mikä? Oma. NC Reaver identified. Tossa on lippi! Oma. Eihän on lippi! Ei, kato se on Galaxy. Reaver has been destroyed. Welcome to PlanetSide. Tossa on lisää! Osu taas! Tulee meidän takaa. Tuosta tulee yksi. Suolapuolella. Ihan suoraan. Galaxy siis! Kato. Ihan suoraan. Kato, yrittää rämpätä, joo. Vittu, mikä jätkä. Tai neiti. Ota se. Sit sinne jäi se yksi. Oh, tulee uusi. Alert. Enemy galaxy in the area. Vittumaisesti näyttää. Nyt se on sulla. Vittu ei vähän käsit liian nopeasti. Joo. Osui kerran. Juu. Niin laskeutu. Tuhoutu. Komea laskeutuminen. Tossa on joku tossa maassa ilmeisesti. Lähti pelle. Jep. Ei mut katsopas maahan. Eyes on enemy aircraft. Välillä jotain. Viku suuntiin tossa alapuolella. Onks tässä ketä? Tossa oli äsken, mutta se lähti jo pois. Generator prepared. 3 tappua vielä, saa se 30 lätkän taas. 2 vielä. Nää tulee äkkiä. Pitäisikö se... Pitää pyörätä. No. Hei. Otas vähän nyt. Exterminated. No. Jatkuu. Galaxy tässä. Tossa yläpuolella ilmeisesti. 1 vielä. Joo, katsotaan toi eka. ID on an enemy sniper. Galaxy eliminated. Takaa tulee. Jup. Fatality. Laskeutu se vittu. Dominating. Ehjä kapassa. Ehjänä. Joo. NC Reaver. Nyt se vissiin meni. Juu. Enemy Tos! engineer. Poisit. Joo, ota vähän paremmin lataa. Oi vittu. Oi vittu. Siellä otetaan. Saahan sieltä se. Oot like. Joo. Se oli ihan hyvä reissu. Käydään hakee kuulaa. Joo. Sieltä tuli ihan hyvin määrä galakseja sun muita. Joo, vittu mä olin vittu lippi, mutta se oli